Joo, morjens. Mä en paljon kuvannut tuota kasausvaihetta, koska ne oli vaan tärkeää, että sai sinä päivänä, kun kuvasin tätä, niin kasattua. Niin juu, ei kannata ihmetellä, että ei ole niin paljon materiaalia, että en paljon kuvannut, mutta siirrytäänpä vähän tuohon tarakana teippaukseen. Juu, morjes. No niin, nyt on aloitettu tarakan teippausta. Se ei laita pleksiä, kun se pleksiä oli vähän vaikea muotoilla. Niin koettaa tämmöisellä Kevlar-teipillä teipata. Tästä sitten jatkuu, mutta mä sitten kuvaan lisää, kun on saatu enemmän tehtyä. Se voi olla väärin, lähtee maailman ääriin. Haluan sun kanssasi poistua. Lähdetään kauas pois, sinne missä on lämmin ja niin paljon elävämmin. Loistaa tähdet ja kuu. Ei se voi olla väärin. Blokari kakkasta tästä. Nyt se on leikattu. Tässä on tää pala, mikä lähti siitä, eli voit kuvitella, että se oli tämmönen, mutta nyt se on lyhennetty, nyt se on vähän paremman näköinen. Sitten tässä on tää tarakka ja rekkarin telineellä, joka nyt ja vilkuilla ja takavalolla nyt tää pitäisi olla aika hyvän näköinen, että enää mankia kassassa. Nyt mankin sähkö toimii, nyt takavalo palaa ja vilkut toimii molemmilla puolilla. Ja nyt ei enää tarakka ja muutenkin manki vaan kaikki osat kiinni, niin sitten tääkin projekti on valmis. No niin, nyt on projekti saatu valmiiksi. Anteeksi, mä en kuvannut tuota oikein kasaamisvaihetta. No me tehtiin vaan ja ei jaksanut kuvata. Eli nyt mitä tähän kaikkea on tehty nyt niinku riikäpätään, okei. Pientä tuuninkia, pientä tarraa tullut laitettua ja Wunderbaumit totta kai. Ja pikkupeltejä enää, me on monia pelejä, ei oo mitään enää heijastimia. Sitten on tää tarakka, joka väännettiin ja uudelleen maalattiin ja nyt tää on vähän teipattu. Niin tää on hyvä, ei pitäisi tulla mitään ainakaan loskaa takapuolelle. Sitten täällä on tää mun kilventeline ja vilkut. Ja rekkarinteline, tänne kilventeline joo. Ja uusi takavalo. Tuo on nyt hyvä. Nyt se sähkötti on kunnolla niputettu tuonne, että ei pitäisi ainakaan mitään tulla ja tuo on hyvä. Ja sitten tää takalopari vähän, niin sitä tuli vähän katkastua. Ja tähän ilman, että kuvasi ja muutakin laitettiin näitä tarroja, niin nyt täällä on Jonne Tuuning tarra tässä sivuposkessa. Mutta juu. Mä oon kyllä tosi tyytyväinen, miten tästä tuli. Ja ei tarvitsisi varmaan paljon muuta tehdä vielä tähän, kun ehkä laittaa tuo eteen tapit, vaihtaa vanteet ja ehkä pienemmät renkaat samalla sitten. En oo varma vielä, mutta on hyvän näköinen ja mä tykkään. Ja sitten laittakaa kommentteihin, minkälaisia videoita te haluaisitte nähdä vielä tällä kanavalla. Haluaisitteko te tästä sähkövatkaimesta vai haluaisitteko te tästä itse mankista? Tää on hieno vehe ja kohta tulee mopokelit, niin voi ehkä ajaakin josakin. Mutta juu, tässä oli tää projekti ja pienpä se tuohon ulos. Haluan sun kanssasi poistua.